Tervepä terve, se on 8/8 tänään luvassa. Kirjasto pelaa sarjassa. Musta tämä nimi on vaihtunut joka kerta. Ei, kyllä se on edelleen se sama, mutta me koko ajan aina emmitään, kun me sanotaan se sarja. Joo. Se jotenkin hämää meitä. Kun on viikko aina väliä, niin ei sitä voi muistaa. Hän on Kaapo. Hän on Timo. Hei kaikille. Ja viime viikolla me aloitettiin puhumaan pöytäroolipeleistä. Ja pääasia meillä oli Dungeons and Dragons, mistä kukaan ei varmaan ymmärtänyt yhtään mitään. Koska me vain yskästiin. Mutta hyvä puolesta me jatketaan tänään tätä sekavaa performanssia. Kyllä. Meillähän on, niin kuin me ollaan jo monta kertaa sanottu, niin meillä on siis todella paljon oheistavaraa. Ja mehän ei tehdä, kun me jostakin innostutaan, niin mehän ei tehdä sitä vain vähän. Että me pyritään olemaan niin kuin tukemaan tavallaan sitä harrastusta niin pitkälle kuin mahdollista. Ja kun kohta näytämme, miltä tämä meidän pöytä näyttää, eikä tässä ole edes kaikki, niin te ymmärrätte, mitä me tarkoitetaan. Eli D&D:hän kuuluu, siihen kuuluu paljon muistettavaa, paljon taikuutta, paljon noppia, mahdollisesti karttoja. Ja meillä on ollut mahdollisuus ostaa meille lainattavaksi noppia, karttoja, kaikenlaisia kortteja, joita me nyt vähän esitellään. Ja katsotaanpas, mitä meillä kaikkea on tässä meidän pöydällä. No joo, tämä on siis, tässä ei ole missään nimessä kaikki, vaan tämä on hyvin pieni osa. Mm. Mä uskon, että voisit lähteä esittelemään tuota alinta, kun on pelin siinä meni jo osa, meni vähän pöydältä pois, mutta pelinjohtajan näkösuoja, eli tällainen Dungeon Master Screen, joka on siis, näyttää ihan vaan tältä, jos näytän tuossa ja avaan sen sitten täällä, niin tämä on tällainen nelisivuinen tällainen näkösuoja. Tämähän on siis tarkoitettu nimenomaan niin kuin pelinjohtajalle sellaista apuvälineeksi, että se estää, että pelaajat ei näe, mitä sulla on siellä mietittynä. Ja myöskin täällä on monesti tässä valmiiksi ostetussa pelisuojassa, jota ei olla itse tehty, niin täällä on siis myöskin näitä pieniä tällaisia neuvoja liittyen ja tähän pelin maailmaan. Siellä, kyllä jo valmiiksi. Että mitä voi esimerkiksi tehdä niin kuin taistelutilanteessa yhden niin kuin vuoron aikana. Esimerkiksi sellaisia, miten tehdään sellainen iso hyppy, mitä tapahtuu, jos joku hirviö esimerkiksi saa pelaajahahmon sokeutetuksi hetkellisesti. Mitä silloin tapahtuu, mitä pitää tehdä. Täällä on kaikenlaisia riippuen. Meillä on tällainen ihan Dungeons and Dragons, tällainen virallinen näkösuoja, jossa on niin kuin tähän pelimaailmaan ja tähän näihin sääntöihin pohjautuvaa niin kuin infoa ja neuvoja siellä. No, sellainen on lainattavissa. Sitten jos lähdetään, pelinjohtajahan siis kuvailee maailman. Kyllä. Me ollaan suurella savannilla. Me ollaan kuljettu päiväkausia. Meidän edessä näkyy pieniä satunnaisia puita. Muuten on aika semmoista kuivaa ruohikkoa, mikä rahisee ja se on tuonne noin polvena asti. Kunnes te näette vasemmalla semmoisen pienen kivimuodostelman. Sen takaa nousee pieni savu. Mitä teet? Mitä teet? Eli ideana tämä, kun me kuvaillaan mahdollisimman hyvin maailmaa, niin siihen on myöskin apukeinoja. Kyllä. Mutta siihen riittää oikeasti se ruutupaperi ja lyijykynä. Kyllä. Tai sitten, jos haluaa oikein hifistellä, varsinkin taistelutilanteissa monesti kartat on ihan vaan reiluuden kannalta ihan sellainen niin kuin ihan kiva lisä. Ja onhan se nyt aivan uskomattoman hienoa, kun se pelinjohtajana revit siihen eteen niin kuin täyspainoisen kartan. Ja sitten pelaat, että nyt taistellaan. Nyt tämä meni vakavaksi. Nyt tämä meni vakavaksi. Tässä meillä on tällainen 10 kartan tällainen vihko, jonka pystyy myöskin lainaamaan. Ja eipä siinä, siellä on erilaisia karttoja. Täällä on tällaisia luolastokarttoja, ihan niin kuin tyypillisiä tällaisia niin kuin dungeon crawl-tyylisiä karttoja. Tuossa niin kuin näitte, niin oli tuollainen vähän niin kuin asuntomainen, kaupunkimainen systeemi. Ja tietysti kyliä on siellä, missä on ympärillä oli niin kuin tilaa, mistä että jos kyllä, lähdet, ja näitä oli itse asiassa 10 paperia, jotka oli kaksipuolisia, eli 20 karttaa yhteensä. Saattaa olla jopa vielä vähän enemmänkin. Mutta siitä kannattaa käyttää, tutustua, tai sitten oikeasti vaan piirtää. Kyllä. Mutta myöskin riittää se, että sä kuvailet. Kyllä. Se riippuu. Pelaajat muistaa, kun sä kerrot hyvin, että nyt se savu nousee sieltä ja tuulee niin kuin kyllä teihin päin. Eli
ne ei haista teitä, koska se savu tulee teihin päin, että pystyy kuvailemaan, mutta apuvälineiksi aivan mahtavaa. Kyllä, jos haluaa vähän hifistellä, haluaa jossain vaiheessa vähän, te olette pelannut 20 niin kuin, tapaamiskertaa ja olette tulossa niin kuin, johonkin tällaiseen päätepisteeseen, ja haluat vähän yllättää sun pelaajia, niin tässäpä sulle muutama kartta. Ei tarvitse mitään muuta kuin kirjastokorttia tulla meille. Joo, se on aika helppoa. No, siinä on, mitä pelinjohtaja voi käyttää, mutta mitä pelaaja voi käyttää. Kyllä. Täällähän näitä riittää. Täällä on meillä tällaisia erilaisia pelikortteja, eli on ihan tällaisia. No, nämäkin on ehkä enemmän sitten kanssa, niin kuin ihan pelinjohtajalla on tällaisia monsterikortteja, eli voi tehdä ihan vaan niin kuin vetää täältä ihan, että minkälaisia, niin kuin, minkälaisia hirviöitä se sun pelaajat niin kuin, niin kohtaa. Sitten on esimerkiksi tuollaisia, mulla on itse asiassa yksi pelaaja, joka on nostanut tuollaisen omaksi. Mm-hmm. Eli sillä on niin kuin tähän paladin tähän luokkaan tällaiset apukortit. Toki netissähän löytää nämä ja kaikilla kirjoissa on monesti nämä luokiteltu, mutta onhan se tosi kiva, kun sulla on ihan omat kortit siinä mukana. Niin meillä on kaikki tällä hetkellä saatavilla olevat hahmo. Siinä ei ole kaikki luokat, joo. Ei kaikkia ei ole, mutta suurin osa on. Eli jos te lainaatte esimerkkinäpä tuon pelaajan käsikirjan ja menette sieltä ja haluatte pelata tuota Warlockilla ja katsotte, että Warlockilla on erilaisia taitoja 7 sivua ja sun kun pitäisi kaikki opiskella, niin täällä on ihan sitten olemassa ne kortteina, että saat pitää ne itselle muistissa pöydän päällä, että kyllä. Niin mun tarvitse osaa tehdä näitä, kyllä. Että näitä mä voin käyttää. Kyllä. Ja kortit on tosi kiva. Sovelluksia, mitä voi käyttää. Kyllä. Ja sitten meillä on ihan vaan tällaisia ihan hauskoja juttuja, jotka on myöskin taas niin kuin ehkä pelinjohtajalle, tällaisia niin kuin critical fail deck. Tämä oli vielä niin, että jos sun pelaaja heittää esimerkiksi ykkösen, niin sä voit ihan huviksi vetää täältä kortin ja sanoa, että sun pelaaja esimerkiksi sokeutuu toisesta silmästä. Saatan puhua ihan niin kuin todellisuuspohjalta, koska minun pelaajalleni kävi juuri näin. Eli jos heität 20 sivulla nopalla ykkösen, sä oot epäonnistunut täysin. Ja silloin voi käyttää näitä niin kuin lisämausteina. Ei ole mikään pakko. Missään säännöissä ei käsketä käyttää mitään tällaista, mutta monesti se... Mä muistan, että kun mä sanoin tämän tälle mun pelaajahahmolle tai tälle pelaajaa pelaavalle niin kuin tyypille, niin hän ei yhtään niin kuin suuttunut siitä tai hämmentynyt. Se vain niin kuin lisäsi sitä, että okei, että tässä on ihan oikeasti niin kuin kovat panokset kyllä, pelissä. Kyllä, lähtee elämään sitä hahmoa enemmän. Kyllä. Oi niin, tämä kyllä. On hyvä juttu. Ja tulee ihan tällaisia pieniä juttuja. Se voi olla vaikuttamatta pelaamiseen, voi olla, että vaikuttaa pelaamiseen, mutta ihan tällaisia pieniä lisämausteita. Niin sellaisia kortteja meillä täällä on. Ja tosiaan näille hahmoluokille oli sitten myöskin erilaisia, kyllä. Että mitä kykyjä löytyy. Nämä vain auttaa ja selkeyttää. Näitä ei ole missään nimessä pakko käyttää. Kaikki löytyy noista kirjoista. Ja myöskin sieltä netistä D&D Beyond on pakko mainostaa sitä ihan vaan, niin kuin siellä pystyy luomaan hahmon ihan niin kuin ilman alusta. Tällaista paperia. Kyllä. Kyllä, että se opastaa myöskin käytössä. Kyllä. Me voitaisiin tähän, jos me muistetaan, niin pistetään, kun tulee ulos, niin linkki tähän kyllä. Alas, että mikä se oli se osoite. Kyllä. Sitten meillä on tietysti ne, koska nopathan on D&D:ssä se kaikkein tärkein asia, niin meillä on niitäkin lainattavana ihan kaksin kappaleen tällä taitaa hetkellä. Taitaa olla kolmaskin, mä päätän, että se on lainassa tuota. No niin, eli tässä on tällaiset ihan niin kuin kunnon kokoiset nopat, ja näitä kaikkia, riippuen vähän peli, pelataanko D&D:tä, pelataanko jotain muuta, niin riippuen vähän, niin nopat saattaa vähän niin kuin olla erilaisia, mutta meillä on nyt ainakin tähän niin kuin fifth editioniin tarkoitetut niin kuin kyllä. Nopat. Kyllä, ja siellä on kaiken näköisiä noppia, mutta käyttö myöskin sitten löytyy noista kirjoista. Kyllä. Mitä mieltä sä oot? Voiko meiltä tulla kysymään? Jos... No kyllä meiltä voi tulla niin kuin jonkinlaista niin kuin apua. Ei me ei olla niin kuin, mitenkään... Me ei olla mastereita missään ei. Nimessä tässä, mutta jotakin me osataan varmaan kertoa. Kyllä, ja me voidaan niin kuin ainakin antaa niin kuin linkkejä, mistä... Niin kuin... No kuinka pääsee alkuun? Kyllä pääsee alkuun, kyllä. Että, ja me toki tuetaan sitten, että mitä meillä täällä on. Me osataan selittää kyllä, että mihinkä nämä on tarkoitettu, joilla on käytetty vähän itsekin. Ja myöskin meillä on tilat. Jos haluat tehdä kaveriporukka, kun tulee pelaamaan, tulkaa tänne. Kirjat, kaikki on kyllä. Teillä käytössä, varataan teille huone. Meillä on siellä saattaa olla siellä ihan tajuttoman hieno telkkari, johon voi liittää vaikka läppärin. Soittaa kyllä. Musiikkia, taistelumusiikkia, tavernamusiikkia. Pistää kartat taustalle tai maisemakuvia. Ihan jotain kaikki, kuvia. Meillä on kaikki mahdollista. Tulkaa vain kysymään meiltä. Kyllä. Niin me järjestetään kyllä jotakin, aina jotakin keksetään.
Mutta me ei puhuta varmaan enempää näistä asioista, mutta pistää meidän selostuskuvat päälle. Muistakaa, että kaikki nämä aikaisemmatkin osat on katsottavissa Kurikkaliven YouTube-kanavalta ja myöskin löytyy näistä Kurikan kirjaston someista. Ja jos te toivotte lisää meiltä, niin uskalletaanko me luvata, että me voitaisiin tehdä? Kyllä me voidaan tehdä, jos te oikein nätisti ja paljon pyydätte. Me ollaan keskitytty. Toivoa, niin me tehdään. Kyllä siis todellakin me istutaan niin kuin sähköpostien ääressä ja itkitään hunajaa, jos te laitatte meille jonkinlaista kommenttia. Me ollaan puhuttu nyt lähinnä lautapeleistä ja D&Dstä. Me ei olla puhuttu ollenkaan esimerkiksi konsolipeleistä tai mistään. Tietokonepeleistä. Että jos te haluatte jonkinlaista siihen liittyvää matskua, haluatteko te, että ei me nyt voida luvata, että me voidaan työajalla mitään ehkä välttämättä pelata, mutta ei sitä tiedä. Ei sitä tiedä, vasta illalla tänne. Niin, mutta jotakin me voidaan kuitenkin. Tai haluatteko te jotain esittelyitä uusimmista peleistä? Mitä vaan. Mitä tulee mieleen, antakaa meille vinkkiä, kyllä, niin me kyllä tehdään. Että meillä on aika hyvät studiot täällä ja kyllä, täytyy antaa Mäntykosken Laurille isot uploadit. Tämä meidän ympäristö on aika mahtava ja nämä siirtymät ja muut on sille mucho siis pieno. Aivan uskomaton tyyppi, ei voi mitään muuta sanoa. Kiitos Lauri. Kiitos. Mutta tässä oli meidän 8 osaa, me ollaan kokeiltu vähän erilaista, ja tämä on ollut avartavaa, kuinka paljon meillä onkaan kaikkea. Eikä tässä ollut edes kaikki, mikä on tosi pelottavaa, että meillä on ihan tajuttomasti. Onhan meillä on Suomen parhaimpia kirjastoja. Kyllä, hyvä meidän joukkue. Ja paras pomo. On. Pakko sanoa tämä loppuun vielä. Tulkaa kirjastoon lainaamaan, kyselemään, tiedustelemaan, viihtymään, ja tulkaa vaikka pelaamaan. Kyllä. Me tavataan seuraavissa merkeissä sitten joskus, mikä te toivotte. Tai viimeistään täällä kirjastossa, kun tuutte meitä moikkaamaan. Kyllä. Kirjasto pelaa 8/8 jakso oli tässä. Kiitos katsomisesta. Toivottavasti nähdään pian. Moi moi. Moi moi.